Morjes. Käydään tällä videolla läpi tämän lokakuun EKP:n korkokokouksen antia. Ja kokouksesta odotettiin erittäin mielenkiintoista. Itsekin laitoin oikein patistiinia päälle tätä kokousta ennakoidakseni. Ja kyllähän sieltä erittäin mielenkiintoinen kokous tuli jälleen tälläkin kerralla. Eli tämän kokouksen annin voisi tiivistää niin, että EKP:llä on edelleen katse tiukasti inflaatiopaineessa euroalueen talouskuvan heikkenemisestä huolimatta. Tämän kokouksen ehdottomasti tärkein päätös oli se, että EKP nosti talletuskorkoonsa ja ohjauskorkoonsa 75 korkopisteellä, eli 0,75%. Ja tämän korkopäätöksen myötä talletuskorko nousi nyt 1,5%. Eikä tässä vielä kaikki, niin kuin Ostos-TV:ssä sanotaan, vaan EKP antoi selvän vihjeen siitä, että lisää rahapolitiikan kiristämistä on tulossa tulevien kokousten aikana. No, Lagarde ei tuolla lehdistötilaisuudessa suostunut oikein antaa kantaa siihen, että kuinka monta koron nostoa on tulossa tai kuinka reippaasti korkoja nostetaan, vaan hän tyytyi painottaa syyskuun kokouksen tavoin sitä, että EKP tekee korkopäätökset kokous kerrallaan tulevan talous- ja inflaatiodatan perusteella. Ja sen verran Lagarde avasi tilannetta, että EKP ottaa huomioon inflaation, jo tehdyt toimenpiteet ja rahapolitiikan vaikuttamisviiveet korkoja asettaessaan. Semmoinen fiilis tuosta kokouksesta kuitenkin jäi, että isoimmat koronnostot on nyt takanapäin ja jatkossa edetään maltillisemmin askelin. Tätä tulkintaa tukee esimerkiksi se, että rahapolitiikkalausunnossa EKP hehkuttaa sitä, että kuinka viimeisten kokousten aikana ollaan merkittävästi edistytty rahapolitiikan kiristämisessä. No, joka tapauksessa lisää koronnostoja on tulossa. Se on niin kuin se viesti, mitä EKP haluaa välittää. No, tämän korkopäätöksen lisäksi tuolla kokouksessa tehtiin toinenkin merkittävä päätös, nimittäin pankille myönnettyjen pitkäaikaisten kohdennettujen rahoitusohjelmien, eli niin sanottujen TLTRO-ohjelmien ehtoja muutettiin pankkien kannalta heikompaan suuntaan. EKP perusteli tätä päätöstä sillä, että näiden ehtojen kiristämisellä taataan se, että rahapolitiikan kiristyminen välittyy tuonne reaalitalouteen ja sitä kautta hillitsee hintapaineita. No, tässä taustalla on kyllä EKP huoli myös siitä, että korkoja kun ollaan nostettu nyt voimakkaasti, se on satanut vahvasti pankkien laariin ja tähän haluttiin puuttua. No, ennen kokousta oli kolme isoa teemaa, eli koronnosto, TLTRO-ohjelmien ehdot ja sitten, että mitä tehdään taseen kanssa. No, aivan kuten odotettiinkin, niin tässä kokouksessa ei saatu mitään päätöksiä tuosta EKP-mammuttimaiseksi paisuneen taseen supistamisesta, mutta Lagarde paljasti johtokunnan jäsenten sopineen, että joulukuussa tästä aiheesta keskustellaan. Eli lisää päätöksiä tämän asian osalta on luvassa sitten loppuvuoden aikana, ja markkinat tulee entistä enemmän spekuloimaan siitä, että miten EKP lähtee ajaan tuota tasettaan alas, onnistuuko se ylipäätään ollenkaan, ja miten markkinat sitten ottaa sen vastaan. No, talouskuvan osalta pitää sanoa se, että EKP on vihdoin ottanut pään pois pensasta, eli Lagarde myönsi ihan suoraan, että aktiviteetti on selvästi heikentynyt jo päättyneellä kolmannella neljänneksellä ja tulee heikkeneen entisestään tällä kuluvalla neljännellä neljänneksellä ja ensi vuoden ensimmäisellä neljänneksellä. Lagarde sanoi, että kasvuriskit on selvästi alasuuntaisia ja taantuma niin kuin todennäköisyys on ollut kasvussa. Eli vähän realistisempaa kuvaa kuin mikä oli vielä tuo ruusunpunainen näkymys tuolla syyskuun korkokokouksessa. No, jos taloushuolet on voimistuneet, niin on myös inflaatiohuolet. Eli inflaatio on aivan kestämättömän korkealla, 9,9% vuositasolla, ja Lagarde varoitti, että riskit inflaation lisäkiihtymisestä on tällä hetkellä merkittäviä. Ja joka tapauksessa inflaatio tulee pysyä pidemmän aikaa keskuspankin tavoitetason yläpuolella kestämättömissä lukemissa, ja tämä pakottaa EKP:tä tekemään sitten jatkossa lisää rahapolitiikan kiristämistä. Lagarde kantoi erityisesti huolta siitä, että miten tuota energiamarkkinoilta kumpuaa noita hintapaineita. Ja hän huomautti myös, että työmarkkinat on sen verran kireet, että palkkapaineet saattaa jatkossa olla kovempia kuin mitä ollaan tähän asti nähty. Eli EKP on tässä nyt vähän niin kuin kahden tulen välissä. Inflaatiokuva
perustelee rahapolitiikan kiristämistä, mutta toisaalta talouskuva heikkeneminen puoltaisi sitä, että rahapolitiikkaa ei kiristettäisi. EKP on taistelunsa selvästi valinnut ja painottaa hintapaineiden kestämätöntä tasoa. Sen takia rahapolitiikkaa tulla jatkossakin kiristään. Ja meidän näkemys on se, että loppuvuodenkin näkymä EKP:n osalta on kiinnostava. Me odotetaan, että joulukuussa tehtäisiin 50 korkopisteen koronnosto, ja sitten koronnostosykliä jatkettaisiin vielä helmikuussa 25 korkopisteen koronnostolla. Mutta tämän jälkeen talouskuva menee niin heikoksi, että meidän mielestä EKP:llä ei ole enää eväitä jatkaa koronnostosykliään, ja korot tulisi sen takia jäämään kuitenkin suhteellisen maltillisille tasoille tuolla niin kuin koronnostosyklin ihan päätepisteessäkin. No, tämän korkopolitiikan lisäksi tosiaan joulukuun kokouksessa tutkan alla on vahvasti se, että mitä tehdään taseelle, mitä siitä päätetään. Ja tämän päivän kokouksen perusteella niin voidaan odottaa sieltä jonkin sortin avauksia. Tehdäänkö päätökset sitten jo joulukuussa vai passataanko ne tuonne ensi vuoden alkuun? Se jää nähtäväksi, mutta kuitenkin tämä taseen alasajo tulee keskuspankin agendalle. Tämä on merkittävää sijoittajien kannalta siinä mielessä, kun keskuspankki on pitkään ostanut noita valtionlainoja, yrityslainoja taseeseensa ja nyt heinäkuun jälkeen pitänyt taseen ennallaan, se on tukenut tuota markkinaa. Mutta siinä vaiheessa, kun keskuspankki ilmoittaa, että he ei enää uudelleen sijoita kaikkia erääntyviä arvopapereita, niin siitä kyllä sijoittajat rupeaa vähän katselemaan toisiaansa, että ketkä näitä lainoja omistaa, halutaanko itse olla omistajien joukossa. Eli merkittävä ajuri on siitä tulossa. No käytännössä tämä tarkoittaa tämä meidän näkemys sitä, että jos ja kun EKP jatkaa koronnostosykliä, niin aivan lyhyimmät markkinoiden viitekorot tulee jatkaa vielä nousussa. Mutta me nähdään niin, että esimerkiksi 12 kuukauden Euriborissa se nousuvara on käynyt vähin. Käytännössä me ennustetaan jo 12 kuukauden horisontilla kyseisen koron laskua. No mitä sitten markkinat otti tämän kokouksen vastaan? Ennen kokousta euroalueen osakkeet oli alhaalla. Ne kääntyi nousuun kokouksen yhteydessä ja toisaalta korot tuli reilusti alaspäin. Kuulostaa erikoiselta. EKP oli kuitenkin aika haukkamainen. Mutta tämä markkinareaktio selittää se, että EKP sanoi tuossa rahapolitiikkalausunnossaan, että he on edistyneet merkittävästi rahapolitiikan kiristämisessä. Ja markkina tulkitsi sitä välittömästi niin, että isoimmat toimet olisi jo takana, jatkossa tehtäisiin pienempiä askelia ja se avasi sitten ovia tuolle sentimentin vahvistumiselle. Eli markkinat otti tämän kuitenkin aika kyyhkysmäisesti vastaan. Ja markkinat on viime aikoina viritellyt sellaista näkemystä, että joo, keskuspankit jatkaa koronnostoja, mutta koronnostotahti maltillistuisi ja sekin tuntuu riittävän tällä hetkellä markkinoille. No tässä pitää kuitenkin muistaa se, että niin kauan kuin korkoja nostetaan ylöspäin, niin niillä tulee olemaan talouskasvun, yritysten tuloskunnon kannalta negatiivisia vaikutuksia. Nämä vaikutukset tulee realisoituun täysmääräisesti vasta ensi vuoden aikana. Eli voi olla, että sijoittajien optimismi tähän keskuspankkipolitiikkaan liittyen on vähän ennenaikaista. Mutta joka tapauksessa keskuspankkien toimia kannattaa seurata jatkossakin. Ne vaikuttaa olennaisesti niin omaan talouteen, korkokustannusten kautta, korkosijoitusten arvoon, osakemarkkinoihin, asuntomarkkinoiden, aivan kaikkialle. Sen takia pitää jatkossakin seurata tarkasti EKP:n toimenpiteitä. Mutta näillä askelmerkeillä jäädään odottelemaan joulukuun kokousta ja sieltä saatavia lisätoimia. Kiitos.